Hovinen tulee sieltä, toimittaa kulmaukseen. Siellä on Nalli. Nyt tulee Marvalta ruma töötti sinne. Nalli on irti kiekosta ja sieltä voi Marva lähteä päätyovista nimittäin tämän tilanteen jälkeen. Kova taklaus tulee. Nalli on sen verran irti siinä laidassa, että Marva menee vähän ehkä turhan kovalla vauhilla sinne tilanteeseen. Toivottavasti Nallilla nyt on kuitenkin kaikki kunnossa tässä tilanteessa. Kakkonen sitten taitaa Marvalle tulla 2+10 kuitenkin tästä tilanteesta. Kyllä se ulos lähtee Marva siitä. Katsotaan uudestaan, siinä on Nallia. Kyllä se tulee poikittainen mailla tuonne Yläselän puolelle vähän turhan rajusti ehkä tässä. Ja Julius Marva poistuu päätyovista tänään ja 10 minuuttia peliä jäljellä kotijoukkueella 4 maalilla. Ja nyt on KVL 5 minuuttia ylivoimaa ja nyt on KVL vielä hienoinen sauma tulla mukaan peliin.